Monet ihmiset, jotka opiskelevat suomea, tekevät aina saman virheen. He luulevat, että jokainen lause pitää suunnitella täydellisesti ennen puhumista. Mutta on paljon helpompi tapa. Jos suunnittelet jokaisen lauseen mielessä, pää täyttyy nopeasti ja tuntuu raskaalta. Sanat, jotka jo tunnet, katoavat yllättäen. Suusi pysyy hiljaa, vaikka haluat puhua. Tunnet olosi epävarmaksi, pelkäät virheitä ja juuri silloin kaikki vaikeutuu. Tämän tunteen tuntee melkein jokainen, joka opiskelee suomea. Et ole siinä yksin. Siksi on tärkeää ymmärtää, mikä oikeasti toimii. Nyt tulee hetki, jota monet eivät odota. Syynä ei ole, että tunnet liian vähän sanoja. Eikä se johdu siitä, että suomesi olisi huono. Todellinen syy on, että yrität kontrolloida ennen kuin puhut. Monet haluavat puhua suomea täysin oikein ja juuri tämä ajattelu jumittaa heitä. Täydellisyys kuulostaa hyvältä, mutta puhuessa se on kuin jarru. Jos haluat tarkistaa jokaisen lauseen, pää tuntuu tietokoneelta, jossa on liikaa ohjelmia auki. Halut oikean kieliopin, täydellisen muodon, sopivan sanan ja juuri silloin äänesi pysähtyy. Tuntemasi sanat jumittuvat, suusi odottaa, aivosi lajittelevat ja lopulta et sano mitään tai sanot liian myöhään. Perfektionismi tekee kielestä raskasta, koska kieli ei ole koe, vaan liike. Et opi puhumaan miettimällä kieltä, vaan käyttämällä sitä. Siksi oppijat puhuvat arjessa usein huonommin kuin kotona. Kotona kaikki on hallittua, rauhallista ja turvallista. Mutta ulkona sinun on puhuttava samalla kun jotakin tapahtuu. Ihmiset puhuvat, asiat liikkuvat, tilanteet vaihtuvat, aito kieli syntyy tässä virrassa. Kieli on toimintaa. Se syntyy samalla kun hengität, ajattelet, tunnet ja reagoit, ei etukäteen. Jos siis odotat täydellistä lausetta, odotat jotain, mitä puhuessa ei ole. Kukaan ei puhu täydellisiä lauseita, ei edes äidinkieliset. He korjaavat, keskeyttävät, aloittavat uudestaan, käyttävät yksinkertaisia sanoja, jättävät pois muotoja. Siksi he kuulostavat sujuvilta, koska he eivät odota täydellisyyttä. Sujuvuus syntyy, kun suu liikkuu, ei kun pää suunnittelee. Se on kuin tanssissa. Et parane kuvittelemalla askeleet päässäsi, tulet paremmaksi tanssimalla. Kieli toimii samoin. Kun alat puhua, vaikka et tiedä lauseen loppua, syntyy aitoa elävää kieltä. Juuri tämä hetki on sujuvan suomen alku. Muistan hetken, joka muutti kaiken. Oli tavallinen päivä ja seisoin ruokakaupassa kylmähyllyn edessä. Halusin kysyä jotakin, mutta päässäni oli kaos. Etsin oikeita sanoja, halusin täydellisen lauseen, ja mitä enemmän mietin, sitä vähemmän puhuin. Suuni pysyi kiinni, sydän löi nopeammin ja halusin jo lähteä pois. Mutta sitten tapahtui jotain, mitä en unohda. En suunnitellut koko lausetta, sanoin vain ensimmäisen osan. Hengitin syvään, menin myyjän luo ja sanoin, anteeksi, etsin. Se oli siinä, ei enempää. Yhtäkkiä tuntui kuin suuni olisi päättänyt jatkaa itse. Loppu tuli itsestään. Myyjä ymmärsi heti, hymyili ja auttoi minua. Seisoin siinä ja ajattelin, siinäkö se, näin helppoa. Silloin tajusin, että tärkeä ei ole koko lause, vaan alku. Tämä pieni askel teki kaiken helpommaksi. Siitä päivästä lähtien tiedän. Kun aloitan puhumisen, lause löytää tien. Nyt mietit varmaan, miten voit tehdä tämän arjessa. Miten aloitat ilman suurta suunnittelua? Juuri sitä varten saat nyt lyhyen ja selkeän ohjeen. Vaihe 1. Aloita aina pienellä alulla, kuten etsin, tarvitsen tai haluan. Ei muuta. Vaihe 2. Sano tämä alku ääneen ennen kuin pää yrittää kontrolloida. Vaihe 3. Anna lopun tulla pysäyttämättä.
Lauseen ei tarvitse olla täydellinen. Tämän pienen alun kautta alat puhua automaattisesti. Pieni alku, suuri vaikutus. Näin tuot keveyttä arkeesi. Ja juuri tämä, ystävät, on todellinen avain kielen oppiin. Puhu joka tilanteessa. Älä odota, älä suunnittele, älä tavoittele täydellisyyttä. Puhu. Nyt mietit varmasti, että miten voit rakentaa tätä itsevarmuutta. Miten tulet rohkeammaksi ja puhut arjessa ilman jatkuvaa epäilyä. Tässä alkaa seuraava tärkeä osa. Itsevarmuus ei synny sattumalta. Se syntyy, kun valmistaudut hyvin, mutta oikealla tavalla. Tarvitset kiinteät sanaryhmät, joita harjoittelet päivittäin, jotta et joudu miettimään kauan. Sanoja, joita tarvitset usein. Ruoka, arki, tunteet, paikat, teot. Kun toistat näitä pieniä ryhmiä, ne tarttuvat nopeammin. Sitten alat kirjoittaa omia pieniä tekstejä. Ei mitään suurta, vain lyhyitä lauseita päivästäsi, ruuastasi ja suunnitelmistasi. Näin harjoitat päätäsi rakentamaan lauseita virrassa. Ja kotona voit harjoitella rennosti, ilman painetta ja ilman katsojia. Valmistaudut kuin urheilija ennen peliä. Kun olet sitten ulkona arjessa, et enää ylläty. Olet valmistautunut, tunnet sanat, olet sanonut lauseet jo kerran, ja juuri se tuo sinulle varmuutta. Seuraava osa aliarvioidaan usein. Käytä oppimaasi mahdollisimman nopeasti oikeissa tilanteissa. Valmistelu on tärkeää, mutta se on turhaa, jos et vie sitä todellisuuteen. Kun opit uuden sanan, vie sen mukanasi kauppaan. Kysy siellä tuotteesta, vaikka käyttäisit vain yhtä sanaa. Kun olet leipomossa, tilaa aktiivisesti, vaikka lauseesi olisi lyhyt tai kankea. Junassa voit esittää pienen kysymyksen, esimerkiksi, onko paikka vapaa? Pienessä jutustelussa riittää jo yksinkertainen lause, kuten kaunis päivä tänään. Juuri tällaiset pienet hetket tekevät eron. Ne yhdistävät kotiharjoittelun ja oikean elämän. Juuri siellä syntyy kasvu. Vasta kun aivosi huomaavat, että käytät opittua, ne alkavat luottaa sinuun. Valmistelu plus oikea tilanne. Tämä yhdistelmä vie sinua eteenpäin. Monet uskovat, että sanat pysyvät mielessä, kunhan niitä toistaa tarpeeksi kauan. Mutta aivomme eivät toimi niin. Aivosi tallentavat kieltä ei pelkän toiston kautta, vaan aitojen kokemusten kautta. Sanat tarttuvat vasta, kun käytät niitä hetkessä, joka herättää pienen tunteen. Se ei tarkoita, että sinun täytyy tuntea jotain suurta. Riittää hetki kiinnostusta, yllätystä, iloa tai pientä jännitystä. Silloin aivosi sanovat, tämä on tärkeää, muistan sen. Siksi voit toistaa sanan kotona 100 kertaa ja silti unohtaa sen oikeassa tilanteessa. Pääsi luokittelee sen ei-tärkeäksi. Mutta kun käytät sanaa ulkona, kaupassa, leipomossa tai keskustelussa, syntyy yhteys. Aivosi liittävät sanan toimintaan. Tunne plus toiminta tuottaa todellisen muiston. Kuvittele, että sanot kaupassa ensimmäistä kertaa ääneen, etsin riisiä. Tämä lause tuntuu erilaiselta kuin kotona. Kehossasi on hieman jännitystä, haluat saavuttaa jotakin, saat reaktion. Juuri silloin aivosi tallentavat sanan riisi paljon syvemmälle. Et vain ajatellut sitä, käytit sitä, koit sen. Ja siksi oikeat tilanteet ovat niin voimakkaita. Aivosi oppivat tekemällä, eivät vain ajattelemalla. Sanat, joita käytät, siirtyvät aktiiviseen suomeesi. Sanat, jotka vain luet, jäävät usein passiivisiksi ja katoavat. Jos haluat suomen oikeasti pysyvän, sinun täytyy elää sitä. Pienet lauseet arjessa, pienet kysymykset, pienet reaktiot, juuri ne rakentavat kielimuistisi.
Tunne plus toiminta, siinä pysyvä oppi. Juuri tässä, ystävät, ympyrä sulkeutuu. Olet nähnyt, miksi aivosi tallentavat kielen vasta, kun käytät sitä. Olet ymmärtänyt, miksi pienet oikeat hetket antavat enemmän kuin 100 kotitoistoa. Nyt tulee tärkein osa. Sinun täytyy kokeilla sitä. Ei huomenna, ei joskus, tänään. Sillä jokainen pieni keskustelu, lause ja kysymys rakentaa aitoja yhteyksiä mieleesi. Juuri näin Suomesi muuttuu sujuvammaksi, nopeammaksi ja luonnollisemmaksi. Monet oppijat ajattelevat, että heidän pitää olla täydellisiä ennen kuin saavat puhua. Mutta todellisuudessa täydellisyys syntyy vasta itse puhumalla. Aivosi tarvitsevat kokemuksia, eivät teorioita. Se tarvitsee toimintaa, ei suunnittelua. Se tarvitsee pieniä rohkeita hetkiä. Ja sinulla on näitä hetkiä joka päivä. Kaupassa, kassalla, junassa, kahvilassa, jopa kotona puhuessasi itseksesi. Aina kun sanot lauseen ääneen, jokin sinussa kasvaa. Äänesi muuttuu varmemmaksi, kielesi nopeutuu, pääsi hellittää. Juuri se on tie. Ei painetta, ei pelkoa, vain pieniä askeleita, jotka kevenevät koko ajan. Kun teet tätä säännöllisesti, huomaat pian, ettei tarvitse enää ajatella paljoa. Sanat tulevat itsestään, lauseet virtaavat. Paras osa, olet ylpeä itsestäsi, oikeasti ylpeä. Sillä tiedät, että olet itse tehnyt tämän edistymisen. Nyt haluan kutsua sinut toimimaan. Kirjoita kommentteihin, minkä lauseen aiot tänään käyttää oikeassa elämässä, vain yhden lauseen. Ei enempää. Kirjoita se, sano se ääneen ja ota se mukaasi päivään. Kiinnitän sinulle kommentin, johon voit vastata. Ja luen todella kaiken. Kasvamme yhdessä eteenpäin. Olet lähempänä kuin uskot.